Rydman-juttu näyttäytyy mulle tavallaan, mitä mä oon lukenut ja nähnyt, niin että just tällaiselta niin sana sanaa vastaa tyyppiseltä jutulta. Ja en tiedä, voin sanoa for the record, että joku Ville Rydman niin kuin, vaikuttaa mun mielestä, todella niin kuin, nilkiltä ihmiseltä, mutta hän voi olla, ei se tarkoita, että hän on syyllistynyt rikoksiin. Että, tavallaan mun intuitiivinen fiilis hänestä on se, mutta ei se tavallaan, se ei mun mielestä oikeuta sitä, että lehtien palstoilla tavallaan jaeta, jaellaan tuomioita ihmisistä.